through giving. Antamisen kautta. So even, when we say we're teaching all the time, what teaching is demonstrating and giving away. Ja vaikka sanotaan, että opetamme koko ajan, niin opettaminen itse asiassa on näyttämistä ja antamista. So when we teach others or when we heal others, we are holding the thought of forgiveness in our mind. Ja toisten parantaminen on sitä, että pidämme mielessämme ajatuksen anteeksiannosta. That's how healing happens. Like we give and then we receive instantaneously. Ja sitten paraneminen tapahtuu ja parantaminen tapahtuu. Me annamme ja saamme vastaan samalla hetkellä. And when we allow our lives and our body to be used in nothing but giving and giving and giving. Ja kun annamme luvan sille, että kehomme ja elämämme sitä käytetään vain, ei mihinkään muuhun kuin tähän antamiseen, antamiseen ja antamiseen. That's where we start to detach from being a body. Silloin alamme irrottautua siitä ajatuksesta, että olisimme keho. And detach from all the problems of being a body as well. Ja irrottaudumme myös kaikista niistä ongelmista, jotka liittyvät siihen, että on keho. Yeah, as you go deeper on your journey, kun matkallasi menet syvemmälle, you just let go of the fascinations of the world. Päästä irti niistä maailman tarjoamista kiinnostuksen kohteista. Because the ego has even incorporated a lot of fascinations in its version of the spiritual journey. Ja ego on jopa saanut tälle egon versiolle henkisestä matkasta sen varrelle paljon semmoisia kiintymyksen kohteita. For example, past life regression. Esimerkiksi aikaisempien elinaikojen muisteleminen tai muistaminen. The spirit can use that for a while to show you the patterns that you've played over lifetimes and help you see what those patterns are. Pyhä henki voi käyttää tällaista aikaisempien elinaikojen muistamista näyttääkseen jotain semmoisia toistuvia kaavoja, mitä on käyty läpi jo aikaisemmissakin elämissä uudestaan ja uudestaan. The same with numerology, the same with astrology. Sama juttu tähtitieteen tai astrologian tai numerologian kanssa. These are all things that the Holy Spirit can use just to show you your patterns. Niitä kaikkea Pyhä henki voi käyttää, mutta vain siihen tarkoitukseen, että hän näyttää nämä toistuvat mallit. But actually none of these systems are real at all. Mutta mikään niistä ei ole millään tavalla todellinen. Francis was talking to some friends of ours in China recently. Francis puhui jokin aika sitten eräille ystävillemme Kiinassa. And they were saying, please, when is David coming back to China? He sanoivat, että milloin David oikein tulee takaisin Kiinaan. We are not interested in future lifetimes or past lifetimes. Me emme ole kiinnostuneet tulevista elämistä tai menneistä elämistä. From their whole upbringing, they've dealt with reincarnation. Now they're through with reincarnation. Koko heidän kasvatuksensa heille on kerrottu näistä uudelleen syntymisistä, ja nyt he ovat kyllästyneet siihen, nyt riittää. They understand that the deeper teachings are about the holy instant. Ja he ymmärtävät, että ne syvemmät opetukset, ne koskevat pyhää hetkeä. It's the same with all these tools like the Enneagram. Ja sama koskee muitakin työkaluja, niin kuin, can you explain that, please? Like the Enneagram is Enneagram. Se on persoonallisuus, persoonallisuuden tunnistamisväline itse niin kuin esimerkiksi Enneagrammi, joka on persoonallisuuden tunnistamisväline. Perfect, word for word. When I went to South America, there was a whole big group of people that study the Enneagram. Kun menin Etelä-Amerikkaan, oli iso ryhmä ihmisiä, jotka opiskelevat tätä Enneagrammia. And this man who was the head said, please come to speak to our group about spiritual awakening. Ja tämän ryhmän johtaja pyysi minua, että tulisin puhumaan ryhmälle henkisestä heräämisestä. And I said, well, I'm just going to use terms from my pathway of A Course in Miracles. Is that okay? Ja kysyin, että mä tulen vain käyttämään semmoisia termejä, jotka on minun polultani ihmeiden oppikurssista. Sopiiko se? He said, oh yes, we need that, because we keep studying the ego as we study all these numbers all the time. Ja hän sanoi, että joo, sitä juuri tarvitsemme, koska me vain opiskelemme egoa, kun opiskelemme näitä numeroja uudestaan.
When I came to a sense of healing and integration within my own mind, Ja kun pääsin semmoiseen tunteeseen paranemisesta ja yhdistymisestä omassa mielessäni, the funniest things would come out of my mouth. ja suustani on tullut aika hassuja asioita. When I went to Gothenburg, Sweden, my host asked me a question when we were walking in Gothenburg. Kun menin Göteborgin Ruotsissa, niin meidän isäntämme kysyi minulta kysymyksen. He said, "Have you heard of Enneagram?" Oletko kuullut enneagrammista? I said, "Yes." Sanoin, joo, kyllä. And he said, "What number are you?" Mikä numero sinä olet? And I told him, "I'm all of them." Ja mä vastasin, että mulla on ne kaikki numerot. He said, "No, David, you don't understand." Ja sanoin, ei David, sä nyt ymmärrä tätä asiaa. So we had fun going around Gothenburg, but he spent the whole day trying to figure out what number I am. Meillä oli hauska päivä Göteborgissa, mutta hän käytti koko päivän siihen, että hän mietti, mikä hän numero niin olisi. I said, "I told you it's pointless. I'm all of them." Ja mä sanoin vaan, että mä kerron sulle, että ei sinulla ole mitään mieltä, koska mulla on kaikki ne numerot. He just shook. He said, "No, but what astrological sign are you?" Lopullisesti päättäjä kysyi, että no mikäs sitten tähtimerkki on? I said, "I'm all of them." Mulla ne kaikki. He said, "Oh, this is going to be a long day." Ajattelin, että tästä tulee kyllä pitkä päivä. But when you identify with the Spirit, it dissolves the questions. Ja kun olet identifioitunut Pyhän Hengen kanssa, niin kysymykset haihtuu. It dissolves religions. Uskonnot haihtuu. It dissolves theologies. Teologiat haihtuu. And it dissolves all these techniques and processes that seem to be a part of the journey as well. Ja kaikki opitut prosessit ja tekniikat, jotka näyttivät olevan osa tätä henkistä polkua, nekin haihtuu. In fact, people will ask me, is spiritual awakening a process or an instant? Ja ihmiset kysyvät minulta, että onko henkinen herääminen, onko se prosessi vai onko se hetki? I say it's a process until it's an instant. Ja minä vastaan, että se on prosessi, kunnes se on hetki. But really it's an instant. Mutta todellisuudessa se on vain se hetki. It's just one instant of recognition of who you are. Se on vain se yksi hetki, jolloin todella tunnistaa sen, kuka on. And in that instant, everything else disappears. Ja sinä hetkenä, sillä hetkellä, kaikki muu haihtuu pois. And will never return again. Eikä ikinä palaa. So you are open and free-flowing. Olet avoin ja vapaasti virtaa, soljuva. And the Spirit can still use the symbols and the concepts, but it knows that it is not who you are. Ja Pyhä Henki voi edelleen käyttää samoja symboleja ja käsitteitä, mutta tietää ja tiedät, että ne eivät ole kuka sinä olet. One time I was invited to a spiritual retreat. Kerran minut kutsuttiin tämmöiseen henkiseen retriittiin. And the organizers always were very concerned about time. Ja ne järjestäjät olivat hyvin huolissaan tästä aikataulusta. He said every session must start precisely on time and end precisely on time. He sanovat, että jokainen sessio, jokainen kokoontuminen pitää alkaa just tasan oikeaan aikaan ja loppua just tasan oikeaan aikaan. And when they would ask me to speak, they had a stopwatch. Ja kun he pyysivät minua puhumaan, niin heillä oli sekuntikello kourassa ja lauttivat aikaa. And they said, you will be given 1 minute or 2 minutes to answer. Ja jokaisen vastauksen aikaa tasan 2 minuuttia. And then another person next to you will be given 1 minute to respond to your answer. Ja sitten seuraava ihminen saa 1 minuutin aikaa oman vastaukseensa. And so they turned the format into like a political debate. Ja he olivat tehneet tästä retriitistä semmoisen vähän niin kuin poliittisen väittelyn omaisen tilanteen. It would be like putting Leah on the stopwatch and saying, you can only channel for 2 minutes and then... Lealle on tässä sekuntikello sanoi, että nyt kanavointia 2 minuuttia. But I have to say, the Holy Spirit was so playful with the organizers.
Ja, mutta Holy Spirit, tämä on Pyhä Henki leikittelee näiden järjestäjien kanssa. Because the Holy Spirit is so playful around time, because it knows time is not real. Koska Pyhä Henki tietää, että aika ei ole olemassa, niin se on hyvin leikkiväinen tämän ajan kanssa. So I would be at this conference and somebody would ask a question in the audience about enlightenment. Ja mä olin tässä retriitissä konferenssissa ja joku kysyi sieltä yleisöstä kysymyksen valaistumisesta. And I would start talking about enlightenment, and then I would be right in the middle of the sentence, and they would go, time. Mä aloin puhua valaistumisesta ja kesken mun lauseen, niin joku sanoi sieltä ajanottaa sanoa, että aika! So I'd say, be in the middle of the sentence. Now, the key to forgiveness is time. Aloin anteeksi, aika! But I had no investment. I just go. I would stop talking because the organizers wanted me to stop talking. Mä en ollut sijoittanut tähän itsestään enempää, kun järjestäjät halusivat lopettaa puhumisen, niin mä lopetin puhumisen. Well, the audience was very disturbed by that. They were all wrestling around in their chairs because they wanted to hear what I had to say next. Yleisö oli epämukavasti tuoleissa ja halusivat kuulla, miten se lause päättyy. So finally the Holy Spirit got very playful. Ja lopulta Pyhä Henki rupesi leikkimään vielä enemmän. The audience asked me a question. Yleisö kysyi minulta kysymyksen. I began talking, Ja minä aloin puhua. and the man holding the stopwatch was a minister. Ja sekuntikelloa pitävä henkilö tai mies oli pappi. And the man holding the stopwatch let me go on for many minutes to speak my answer without pushing the stopwatch. Ja sekuntikellomies antoikin mun puhua monta minuuttia ilman, että hän olisi pysäyttänyt kelloa. And then the other minister, Ja sitten toinen pappi siellä, who knew that the rules were being broken, joka ei nythän rikotaan sääntöjä. he said, "What's happening here? Mitä tässä oikein tapahtuu? You're giving David way too much time. This is way over 2 minutes." Sä annat Davidille aivan liikaa aikaa. Tämä on yli 2 minuuttia selvästi. And the minister smiled and said, "David mentioned my name in one of his answers. Sekuntikello pappi sanoi, että hän hymyili ja sanoi, että no David mainitsi minun nimeni yhdessä vastauksessa. And so I'm going to give him more time." And then everyone in the group laughed. And you could see the Holy Spirit was playing with everything. The Holy Spirit even uses rules to show how silly the rules are. Se oli helppo nähdä, että Pyhä Henki leikki kaikkien kanssa. Pyhä Henki voi käyttää esimerkiksi sääntöjä näyttääkseen, miten hassuja säännöt ovat, miten turhia ne ovat. And that's why I like traveling around the world. And that's why. I like to travel around the Ja world. siksi minä pidän siitä tai maailman ympäri matkustamisesta. I don't speak many languages. En puhu monia kieliä. I just stay listening to the Spirit in my heart. Minä vain sydämessäni kuuntelen Pyhää Henkeä. And everything is funny. It all works out in funny ways. Ja kaikki on hauskaa, hassua, kaikki vaan tapahtuu ja onnistuu hassulla tavalla. Yeah. I never feel lost. Koskaan ei tunnu siltä, että olisin hukassa. I always feel connected. Aina tunnen olevani yhteydessä. And so I can just remain calm and let whatever seems to happen, just let it happen. Minä voin vaan pysyä tyynenä ja antaa kaiken, mikä näyttää tapahtuvan, antaa sen vaan tapahtua. And Spirit wants us to live this way, to be very playful and happy. Ja Pyhä Henki haluaa meidän elää tällä tavalla. Että olisimme hyvin leikkisiä ja iloisia. That's the only way we can demonstrate that there really are no problems. Se on ainoa tapa, millä voimme näyttää, että ei ole ongelmia. And the people will witness to us our state of mind. Ja ihmiset, jotka näkevät meidät, he todistavat meidän mielentilastamme. They start laughing along. Hekin alkavat nauraa. Because everybody knows inside that this world is not really a serious place. Koska jokainen syvällä sydämessään tietää, että ei tämä maailma ole vakava paikka. This ego trick is over now. Tämä egon temppu on ohi nyt. We are learning to see that we don't have to take anything serious. Me alamme oppia näkemään, että ei ole mitään sellaista, mikä meidän pitäisi ottaa vakavasti. I have seen the sick become healed, and I've even seen the dead come alive again.
Minä olen nähnyt, miten sairaat paranevat. Ja olen jopa nähnyt, miten kuolevat tai kuollut herää henki. I've seen the same signs and symbols that Jesus experienced in his life. Olen nähnyt samoja symboleja, samoja merkkejä, joita Jeesus näki omassa elämässään. And it just shows that the miracle is always available and it has no exceptions. Ja se vaan näyttää sitä, että ihme on aina tarjolla, eikä siinä ole mitään poikkeuksia. So even when you study A Course in Miracles, Ja jopa kun luet ihmeiden oppikurssia, as valuable as A Course in Miracles is in your life, ja niin tärkeä kuin ihmeiden oppikurssi onkin sinun elämässäsi, just know in the back of your mind that you will transcend even the book. mutta tiedä samalla mielesi,